Tervetuloa Käännekohtia ja keskustelusarjan pariin. Tässä sarjassa me keskustellaan elämäntarinoiden käännekohdista ja uusista aluista, luovuudesta, kirjoittamisesta ja tarinoiden näkyväksi tekemisestä. Ja tavoitteena on nostaa esiin autenttista oma äänistä ilmaisua ja semmoisia elämänmakuisia tositarinoita. Mä oon tarinankerturi Iida Nurminen ja työssäni mä ikuistan asiakkaiden elämäntarinoita kauniiksi ja sujuviksi teksteiksi ja autan heitä tutkimaan elämänpolkua ja jättämään siitä kestävän jäljen heitä itseään, läheisiään ja jälkipolvia varten. Tänään mulla on taas vieraana Virpi Haavisto ja meillä on edessä kiinnostava keskustelu. Mutta ensin voisin, Virpi, pyytää sinua esittäytymään kertomaan itsestäsi jotakin, mitä haluat vähän niin kuin tämänkin aiheen tiimoilta itsestäsi sanoa ja mistä sä haluaisit tänään mun kanssa jutella tässä yhteisellä ajalla? No sehän sopii. Ja kiitos kutsusta. Mä olen siis Haaviston Virpi, suhteellisen tuore yrittäjä, organisaatiovalmennusta teen ja mulla on myös tämmöinen pieni sivuhaara, harrastan hiljaisuutta ja siinä olen myös kouluttautunut hiljaisuuden retriitin ohjaajaksi ja oli ajatuksena, että olisi kiinnostavaa jutella hiljaisuudesta, että miten me sen koemme ja mikä tavallaan on se hiljaisuus, mitä me koemme elämässämme. Niin niistä lähtökohdista voitaisiinkin lähteä ja katsotaan, mihin sitten päästään. Kyllä. Kyllä, hiljaisuus on, siitä herää heti monenlaisia ajatuksia. Että onko se hiljaisuus hyvä vai huono asia, ystävä vai vihollinen jollain tavalla. Ja se voi varmaan olla erilaisissa tilanteissa meille aika erilaisia asioita. Mutta hiljaisuuden retriitin näkökulmasta tietysti, no siinäkin se voi varmaan olla aika moninaista, millaisia muotoja se ottaa. Mikä sut itse on saanut lähtemään tämmöiselle tutkimusmatkalle hiljaisuuteen? Joo, se on tainnut olla semmoinen, niin, siinä on taustalla se, mitä haluan opettaakin, eli se, että tunnistan intuition äänen mielen hälinästä. Ja intuitio, näin olen oppinut ja elämässäni todeksi elänyt, että intuitio on se sisäinen viisauden ääni, joka ohjaa meitä oikeaan, vaikkakin välillä vähän myös vaikeita asioita haluaa minun tekevän, mutta ne on kaikki aina minun hyväksi ja minun kasvuni hyväksi. Ja niin, halusin tietää, että mikä se ääni tavallaan on, mikä kuulen päässäni, että onko se semmoista egon mielen tuomaa puhetta, pelkojen puhetta vai onko se semmoista viisasta johdattelevaa, miten sen erottaa. Ja sitten kun kuulin, että hiljaisuutta viljelemällä voi sen kuulla, niin halusin sitten kokeilla itsekin, että millaista on olla ihan täysin hiljaisuudessa ilman mitään ärsykkeitä. Että ensimmäinen kokemus niin tälleen tietoisesti hiljaisuuteen. Totta kai on ollut semmoisia lyhyitä hetkiä metsässä paljon, että niin sulkee puhelimen ja on metsässä siellä luonnon rauhassa, mutta sitten tämmöinen pitempi jakso, niin menin Valamon luostariin olemaan siellä ilman ulkomaailman ärsykkeitä, sähköpostia, somea tai mitä ylipäätään edes puheluita kotiin, että aivan olin pimennossa. Totta kai siellä sitten oli semmoista ohjelmaa, tavallaan se kirkossa käynti, tai no eihän sekään pakollista ollut, mutta koin, että se oli semmoista hiljaisuutta tukevaa, hyvin meditoivaa ja ulkoiluja sellainen, että se on jännää, että miten se ulkoisten tekijöiden sulkeminen ja sitten kun on vielä vieraassa ympäristössä ja toisaalta ei tarvitse paljon huolehtia itsestään, vaan sitten voi mennä sinne ruokalaan tai ravintolaan ostamaan ruokaa ja näin, että
et voi vaan olla, Mm. niin miten se hiljaisuus puhuu itselle ja millaisia ajatuksia ja pelkojakin myös tulee esiin ja semmoista jonkunlaista häpeääkin, että se on mielenkiintoista. Mm. Ainakin itselle oli. Mm. Kyllä varmasti. Joo, Ja jotenkin tuommoinen niinku nykyihmiselle varmaan ihan eri tavalla kuin aiemmille sukupolville, niin tuommoinen niinku ruutupaasto, somepaasto on aika villi idea irrottautua tavallaan siitä ajan tasalla olemisesta edes 5 minuutiksi jossain tapauksessa. Riippuu tietysti vähän ihmisestä, että miten kiinni on siinä tavoitettavana olemisessa. Mutta mm, miten pitkiä aikoja sä itse mieluiten, jos sä oot hiljaisuuden äärellä, niin miten pitkä aika sulle on semmoinen no, se, toimivin no aika? sehän riippuu tilanteesta, että kyllä tuommoinen pitkä, ne on ollut 6 päivän jaksoja, mitä mä oon Valamossa ollut, niin ne on ollut semmoisia todella syvältä nollaavia jotenkin Mm, tilanteita, että sitten sehän just arjessa se voi olla vain minuuttikin, mm, että jotenkin laskeutuu siihen, että hei, että mitä, tavallaan se voi olla sitäkin, että hei, mitä mulle kuuluu. Ja semmoista itseen linjautumista, että mä oon löytänyt myös sit sen, että et hiljaisuus on just sellaista itseen kanssa keskustelua tietyllä tapaa. Että siihen ei pääse mikään muu vaikuttamaan. Varsinkin aamuhetket on mulle semmoisia tärkeitä, että kun herää aikaisin aamulla ja kukaan ei vaadi multa mitään, ja sitten mä voin vaan olla itseni kanssa ja vaikka kirjoittaa aamusivuja tai lähteä kävelylle tai mikä ikinä tuntuu just sillä hetkellä, että mä tarvitsen, mm, niin se on semmoinen tapa, millä mä viljelen sitä hiljaisuutta niihin aamuihin, koska se on jotenkin sit semmoinen tärkeää jotenkin linjata itsensä mm, taas uuteen päivään. Niin siinä semmoinen hiljaisuus, eli semmoinen hetki, että kukaan ei odota minulta mitään, mm. niin se on niin kuin tärkeää. Niin just tavallaan, että hiljentyy kuuntelemaan, mitä niin kuin itse tänään tarvitsee ennen kuin ottaa huomioon sitä, että mitä maailma tänään minulta haluaa ja pyytää ja vaatii. Kyllä. Koska sitten taas jos ensimmäiseksi aamulla avaa kännykän ja hyppää somevirtaan ja lukee viestejä ja varsinkin jos on sellainen työ, jossa se ärsyke-tulva on tosi suuri, niin se vie helposti mennessään ja sitten iltaan mennessä ei välttämättä ehdi oikein edes kysyä, että mitä mulle kuuluu. Mm. Just näin. Joo. Et se on yllättävää, tai siis en mä tiedä, onko se edes yllättävää, mutta että se kuitenkin niin kuin, että miten toi some-käyttö esimerkiksi vie Mm, siitä omasta rauhasta. mm, Tai jotenkin sen, että se niin helposti alkaa vertailla itseään muiden tilanteisiin. Ja se häiritsee mielenrauhaa, että sitten kun on ensin linjautunut itsensä kanssa ja tietää mitä haluaa ja miksi minä teen juuri mitä minä teen ja näin niin sitten se ei niin paljon heilauta se, mitä muut tekee. Mutta mm, huomaan, että semmoisina päivinä, kun en oikein niin kuin taas hakenut itseäni siihen mm, yhteyteen, niin sitten todella paljon helpommin pääsee iskemään mm, sitten se vertailukone, mikä tuolla pään sisässä mm. jylää. Et sen takia hiljaisuus, hiljentyminen, linjautuminen, mä koen sen tärkeäksi. Se luo mielen rauhaa. Millä Mutta se tavalla se, voi, niin sano vaan. ei kun oli vain sitä sanomassa, että myös se ää, hiljaisuus voi olla myös vaikeaa. Mm, Jotenkin, tai sitten just se, että hiljentyä
ja olla läsnä myös sille negatiiviselle sisäiselle puheelle, että sitä voi olla vaikea sietää. Ja silloin hiljaisuudessa oleminen voi olla vaikeaa. Mm. Tai semmoisessa niin kuin itsensä kanssa tuntuu helpommalta sitten. Mulle ainakin aiheuttaa paljon levottomuutta, jos sisäinen kriitikko on hyvin vaativalla päällä, niin, Mm. sitten tulee semmoista levottomuutta, mikä tekisi mieli paikata jollain somella. Jotenkin, että saa ajatukset muualle, mutta sitten kuitenkin sieltä tulee sitten semmoista materiaalia, mikä ruokkii kuitenkin sitä sisäistä kriitikkoa, niin sit se on niin, semmoista mielenrauhaa taas niin kuin järkkyy, että joo. Niin tavallaan vaatii aika paljon rohkeutta hiljentyä itsensä äärelle, sen oman äänen kuuntelun äärelle, sen sijaan, että ruualla ja hälinällä ja Kyllä, koska tämmöisillä sijaistoiminnoilla niin kuin ohittaa sen ennen kuin se mm, ehtii niin kuin kuiskailla sieltä, että eikö sun pitänyt oikeastaan tehdä elämälläsi jotain ihan muuta. just tämä, että jotenkin sit ne kuiskaukset, mitä sitten kuulee, kun hiljentyy, niin ne voi olla sellaisia, että täytyykin ruveta tekemään jotain muutoksia, jos haluaa kuunnella sitä ääntä ja kuulla ja totella. Ja et jos luottaa siihen ääneen ja toimii sen mukaisesti, niin saako sit oikeasti sen, mitä tässä elämässä kuuluukin jotenkin saada, tai että mikä se, niin kuin tavallaan, että mikä se pohja siinä on, että pystynkö täysin luottamaan siihen ääneen ja tottelenko, mitä se sanoo. Että onhan se on itse asiassa itsellekin sellainen mielenkiintoinen dilemma, jotenkin myös tämä intuition seuraaminen, että kyllähän sieltä tulee paljonkin ajatuksia tai jotenkin semmoisia vinkkejä tai ideoita, että hei, tee tätä tai tee tätä. Ja sitten se, että miten niistä lähtee toteuttamaan Mm. ja mikä niin kuin, että se on kuitenkin sellainen pieni haaste siitä, että sitten kun sitä kuuntelee sitä ääntä, niin no okei, nyt mulle tuli näitä vaihtoehtoja, mitä mä nyt sitten teen, että mitä mä näistä valitsen ja mitä mä nyt niin kuin teen ja mihin mä menen. Ja siinä täytyy sietää myös sitä, että heti ei ole valmis ja alkaa tulla niin kuin sitten näitä mielenhaasteita siitä, että jos keksiikin, että niin, tosiaan mun elämäni on nyt johtaantunut tähän ja mun pitäisi alkaa tehdä muutoksia, niin sitten just sitä, että no, tämä olisi pitänyt tehdä jo niin kuin monta vuotta sitten, ja tulee niin Mm. kuin semmoinen syyllisyys tai joku ihme vaativa ääni pään sisällä, että no mitä sä nyt enää yrität, että tämä meni jo, että mitä sä nyt turhaan enää muuta, tai niin kuin, että Mm. helposti voi tulla sit sitä lannistavaa puhetta siitä, että ei enää kannata, vaikka joka hetki on aina hyvä hetki aloittaa uusia asioita, mutta että silti kuitenkin aina sit se hiljaisuus auttaa niinä levottomina hetkinä. Et se on niinku jännä, vaikka se on sit vaikeaa toisaalta, varsinkin jos se menee jotenkin semmoinen mielenhälinä ja sitten se menee niinku kehoon, että se alkaa olla stressitila semmoinen, Mm. niin sitten, että saa sen oman hermoston rauhoittumaan siihen, että pystyy olemaan hiljaisuudessa, niin siihenkin voi mennä aikaa. Että malttaa istua paikallaan ja niiden impulssien kanssa, että ei kun pitäisi tehdä sitä, ei kun pitäisi tehdä tätä ja tota pitäisi tehdä. Ja mulle varsinkin just meditoidessa on se haaste, että alkaa pulputa jotain asioita mieleen, mitä on unohtanut ja muuta. Että melkein täytyy olla muistikirja vieressä, että sitten voi kirjata niitä Mm. nopeasti ylös, että sitten taas saa tyhjentää mielensä ja pyytää siihen Mm. rauhaa. No. Ja mulla tuli tuosta jotenkin mieleen tavallaan tuommoisesta niin kuin muutoksen kutsusta, niin just tavallaan se, että kun ihmisellä on aina sitten semmoinen toive ja illuusio, että muutosta voisi jotenkin hallita, ja, ja, ja toisaalta se, että sitten kun siihen astuu siihen muutoksen virtaan, niin todellisuudessahan se aina menee niin, että ihminen sitten
muutoksen kautta eksyy itsensä luo sinne, minne sen piti päästä. Mutta sitten jos sitä niin kun, siinä kun on niitä ajatuksia, että mitäs tässä nyt pitäisi tehdä, niin se, että ei koskaan voi niin kuin tietää, mihin päätyy, jos lähtee sille matkalle. Ja tavallaan kun lähtee kuuntelemaan sitä ääntä, niin ei ne asiat todellakaan ole hallinnassa. Mutta se on just mielenkiintoinen kysymys hallinnasta, Kyllä. että hiljaisuuttakaan ei tavallaan voi hallita, että mitä se nostaa. Se vaan niin kuin avaa ovet ja ikkunat ja sitten se niin kuin tavallaan tuo, mitä se tuo. Ja se siinä toisaalta on ehkä jännääkin, että ei voi tietää, mitä tapahtuu. Et tietysti jos on niinku semmoista niinku vaihteluhalukkuutta tai jännittävyyden kaipausta elämään, niin sitä kyllä on tarjolla, kun lähtee kuulemaan, että mitä sisimmässä oikeasti kuplii ja menee sitten rohkeasti sitä kohti, vaikka niin kuin on vastusta tai muut ihmiset ihmettelee, että miksi sä nyt oot tommonen ja miksi sä nyt teet tällaista. Ja et sitä voi kohdata kaikenlaista vastustusta, että siihenkin tarvii sitten suhtautua jotenkin rauhallisella uteliaisuudella, että ahaa, että no niin, nyt tämä, tai varsinkin jos tietää, että sitä on tulossa, että joku varmasti vastustaa, niin, tai no ehkä sitten ei välttämättä kukaan edes vastusta, mutta et jotenkin kun siitä on tietoinen, niin se ei tunnu sitten niin pahalta välttämättä, että koska muutos itsessä aiheuttaa muutoksen sitten ympärillä. Niin ja käytännössä muutos aina synnyttää jonkinlaista muutosvastarintaa myös itsessä. Että aina niin kun, jos muuttuu, niin täytyy kuitenkin aina luopua jostakin puolesta itsessään tai jostakin asiasta, paikasta, josta oikeastaan tykkäsi tosi paljon, mutta sitten täytyy niin kuin tavallaan luopua jostakin. Ja välillä täytyy luopua asioista ennen kuin tietää, mitä saa tilalle. Ja luottaa siihen, että saa hyviä asioita tilalle. Että jos myy jonkun kivan omakotitalon, niin voi muuttaa vuokralle välissä ennen kuin tietää, löytyykö, mistä se ja milloin se seuraava unelmien talo löytyy esimerkiksi. Että ei voi välttämättä niin kuin hallita sitä sillä tavalla, että pidän tästä talosta kiinni, kunnes täydellinen talo on tuossa ja sitten minä hyppään liikkuvasta junasta toiseen tietyllä tapaa. Kyllä. Millä tavalla sun suhde hiljaisuuteen on muuttunut nyt sen sun retriittiohjaajakoulutuksen myötä? Ehkä siihen on tullut enemmän syvyyttä, sanoisinko, että nyt ehkä entistä enemmän sitä kokee, että sitä on yhteydessä johonkin korkeampaan voimaan, tai kyllähän mä niin kuin aikaisemminkin sitä on tiedostanut, että niin kuin, on se korkein lähde, mikä ikinä se jumaluus kenellekin tarkoittaa, tai että onko se jumaluutta vai mitä se on. Mutta jotenkin se uskomus minussa on vahvistunut, että täällä on joku voima, joka meitä ohjaa, ja se myös se sisäinen ääni tulee sieltä kaikkeuden lähteestä. Niin ehkä semmoinen luottamus myös, että kun on syventynyt, niin luottamuskin on kasvanut siihen, että vaikka tuntuu hankalalta toteuttaa sitä sielun kutsua tai tehdä niitä tekoja, jotka vie kohti uutta ja joutuu vähän ylittämään niitä pelkojakin tässä matkan varrella, niin joku kuitenkin tietää ikään kuin, että mitä tässä on niin kuin tapahtumassa, että tietyllä tapaa mua ollaan, niin kuin nyt uutena yrittäjänä varsinkin, niin mä koen, että mua ollaan luomassa tähän yrittäjyyteen ja siihen rooliin, mihin mä haluan päästä. Että kun suostuu siihen prosessiin, niin mä ehkä ajattelen jotenkin myös niin, että musta kuoriutuu esiin se, joka mä oon, niin kuin, joksi minä olen syntynyt tai joka minun kuuluukin olla.
mutta se ei ole vielä päässyt näkyviin ja nyt vien itseäni erilaisiin tilanteisiin, jossa se sitten paljastuu minullekin vähän vähältä. Mm. Mutta vastatakseni kysymykseesi, niin ehkä se syvyys ja se ehkä hiljaisuuden semmoinen viljeleminen arjessakin, että se ei ole pelkästään se, että käy retriitissä tai käy hiljenemässä, vaan että ottaa sitä aikaa olla itsensä kanssa. Sitä se on. Niin kuitenkin viime kädessä hiljaisuus ei maksa mitään, eikä vaadi mitään järjestelyä. Se voi olla niin kuin, se on meille jokaiselle, niin kuin, ei nyt joka hetki, mutta joka päivä Kyllä. tarjolla ja saatavilla. Ja varsinkin luonnossa siihen pääsee jotenkin helpommin, että luonto auttaa pääsemään vaikka virtaavan puron äärellä tai humisevat hongat tai jotenkin, että pysähtyy kuuntelemaan luonnon ääniä, niin siinä ikään kuin kuuntelee myös itseään. Ja se on tavallaan helpompi, että tavallaan luonnossa liikkuminen on vähän sama kuin liikemeditaatio jollain tavalla, että siinä huomio kiinnittyy johonkin sen pelkän hiljaisuuden sijasta. Että voi niin seurata jotain lintua tai just kuunnella sitä virtausta tai huminaa tai semmoisia asioita, jotka, että se onkin eri asia istua vaan täysin hiljaa ja sitten niin tavallaan mieli täyttää sitä tilaa eri tavalla kuin silloin, jos siinä on vähän niin semmoinen havainnoijan ja kanssakokijan rooli jollain tavalla. Kyllä. Semmoinen täysi hiljentyminen, tai jotenkin, että se mielen hiljentäminen aivan täysin, niin sehän on todella hankalaa ainakin itselle, että aivan täysin pystyy, niin kuin, koska vähintäänkin tulee sekunnin päästä, että hei, nyt mä en ajatellut mitään. Mutta että se on ehkä astetta haastavampaa kuin tosiaan, että liikkuu luonnossa tai kuuntelee jotain meditaatiomusiikkia tai jotain sellaista, mikä auttaa. Tai hengittäminen. Hengittäminenhän on myös hyvä tapa hiljentyä. Siinä saa myös kehoyhteyden itseen. Niin se tarjoaa semmoisen mahdollisuuden havainnoida jotakin siinä tilanteessa. Se on ihan mielenkiintoista. Mutta just tavallaan semmoisen, niin kun, mitä mä oon ollut mindfulnessin kanssa tekemisissä esimerkiksi, niin mulle oli joskus aika iso oivallus se, että ei välttämättä tavoitteena ole niin kuin hiljaisuudessa, hiljentymisessä se hiljaisuus itsessään, vaan nimenomaan semmoinen utelias tarkastelu, että jos minä olen ärsykkeettömässä tilassa, niin mitä minusta nousee. Että tavallaan se, että se ei ole niin kuin huono asia, että nousee ajatuksia ja tunteita ja tuntemuksia, vaan se on nimenomaan, siihen voi suhtautua uteliaasti. Kyllä. Jaha, mitäs täältä tulikaan tänään? Ja se voi olla tavallaan sitten sen hiljaisuuden lahja, se joku oivallus. Eikä niinkään se, että tarvitsisi kritisoida itseään siitä, että taaskaan et pystynyt olemaan täysin hiljaa. Kyllä, just näin. Ja jotenkin myös sitten tuli mieleen niin kuin retriiteissä sosiaalinen hiljaisuus on semmoinen mielenkiintoinen elementti, että ollaan yhdessä hiljaa. Niin siinä on jotain sellaista, se on aika yllättävän vahva kokemus. Ja sitten on mielenkiintoista että ensisijaisesti kannattelen itseäni, mun ei tarvitse tervehtiä ketään aamulla tai sanoa hyvää yötä porukalle tai kun poistun johonkin, niin mun ei tarvitse sanoa mitään, vaan mä vaan liikun ja menen ja teen ja menen niin kuin sovittuihin yhteistilaisuuksiin, jos minusta tuntuu siltä, tai että menen syömään, tai kun menen syömään silloin, kun aikataulussa lukee tai saunaa ja niin kuin tällaista. Mutta sitten niin kuin syödessäkin, niin kaikki vaan hakee oman ruokansa ja menee istumaan johonkin. Ja sitten se on jännä
miten siinäkin sit huomaa, että millaisia niin kuin erilaisia ärsykkeitä tulee myös sitä sosiaalisuudesta. Ja sit myös se, että niitä asioita ei puretakaan heti siinä. Tai jotenkin ei niin kuin voi kommunikoida. Totta kai siis, no jos jotain radikaalia tapahtuu, niin totta kai silloin kommunikoidaan, mutta että ihan tämmöisessä normaalissa kanssakäymisessä niin ei tarvitse sanoja lainkaan. Mutta niin kuin huomata myös sit se, että niin kuin muistan vaan vuosi sitten, kun olin hiljaisuuden retriitillä, niin mä olin valinnut jonkun tietyn paikan, kun ohjaaja oli sanonut, että valitsikaa itsellenne paikka, niin kuin mihin menette aina syömään. Että ei tarvitse aina niin kuin arvoa, että millä paikalla istuu. Niin sitten joku toinen menikin siihen mun paikalle. Niin sitten se oli jännä huomata, että minkälaisia reaktioita niin kuin itsessä herätti se, että hei, toi meni mun paikalle, ja mä en voi sanoa mitään. Että minkälainen niin kuin ajatusmylly siitä lähti, että okei, nyt mä huomaan, että mä ajattelen tällaista tosta ihmisestä, ja niin kuin, että jännä miten niin kuin, vähän semmoisia, niin kuin, että hei, se vaan istuu tuohon niin kuin penkille, minkä mä nyt olin ajatellut, että jotenkin, että kun mä olin siinä yhden ruokailuna en istunut, että se olisi niin kuin mun paikka. Niin sitten mieli niin kuin kovasti on tuomitsemassa, ja sitten mä niin kuin aloin tutkia sitä, että hei, että miten musta on nyt niin kuin näin paljon tätä tuomitsevuutta, tai että ne on niin kuin tosi semmoisia mielenkiintoisia herätteitä, mitä sitten tulee niissä tilanteissa, että miten niin kuin se sosiaalinen ympäristökin voi sitten tarjolla sitä niin kuin reflektiopintaa siihen omaan ajatteluun. Mutta toisaalta myös sit se, että se on jotenkin vapauttavaa, että ei tarvitse kannatella ketään toista, että voi vain olla itsensä kanssa. Siinä on jotain jopa niin kuin tervehdyttävää. Ja siinä varmaan sitten joku hymyn tai katsekontaktin voima on sitten yllättävänkin suuri, koska ei semmoisia varmaan pysty siinä kuitenkaan sulkemaan pois. Ei suljeta pois, tai ei ole tarkoitus, mutta myös sit se, että jos niin kuin kokee, että ei halua niin kuin olla, niin ei tarvitse edes hymyillä, jos ei halua, tai katsoa ketään. Ja sitten jotenkin, että se on kaikille selvää, että no hei, niin kuin, tämän juttu on nyt se, että kaikki niin kuin on vaan siinä omassa tilassaan. Ja sitten voi peilata sitä itsensä kanssa, että hei, miltä musta tuntuu nyt, kun toi niin kuin, ihminen toteuttaa omaa tarvettaan olla aivan sulkeutunut, vaikka hän kävelee vastaan, että mitä reaktioita musta nousee. Ja miten mä voisin sitten tervehdyttää sitä tunnetta itsessäni tai tutkia sitä tunnetta, mikä musta herää ja mistä se kumpuaa. Että ne on semmoisia aika semmoisia syväluotaavia hetkiä, mitä voi itsensä kanssa kokea tämmöisessä hiljaisessa sosiaalisuudessa. Tai sosiaalisessa hiljaisuudessa, miten sen sitten sanoo. Kyllä. Tavallaan tuli mieleen, viimeksi kun oli keskustelu, niin puhuin Saarikon Riitan kanssa semmoista essential motionista, joka on siis hiljaisuudessa tehtävää musiikin tahtiin tai muuten hiljaisuudessa tehtävää semmoista vapaata liikettä, jota voi tehdä myös ryhmässä. Sehän on tavallaan tietynlainen sosiaalista hiljaisuutta, mutta kuinka paljon siinä semmoisessa niin kuin liikkeellisessäkin kohtaamisessa voi olla semmoista vahvaa niin kuin ihmisyyksien kohtaamista ja semmoista hirveän suurtakin läsnäolovoimaa, vaikka se ei ole niin kuin sanallistettua, niin se tuli tavallaan tuosta mieleen, että se on osittain, siinä on ehkä semmoinen läsnäolovoima on varmaan siitä niin kuin tavallaan ihan semmoisessa hiljaisuudessa yhdessä olemisessa, niin varmaan se on siinäkin voimallisesti tai ehkä voimallisemminkin läsnä kuin sellaisessa, jossa niin kuin se tila täytetään semmoisella ehkä höpötyksellä jollain tavalla. Joo, jotenkin ne omat reaktiot voi jäädä peittoon tai että niihin ei ehdi syventyä siinä keskustelun lomassa, että voi olla joku sosiaalinen tilanne, jossa huomaa, että hei, nyt
musta tapahtui jotain, että tämä ei nyt niin kuin tuntunut kivalta tai niin kuin näin, mutta sitten jotenkin meitä on opetettu siihen, että me sivuutetaan tunteet ja sitten vaan jatketaan eteenpäin ja sitten Mm. voi olla, että illalla sitten tuntuu jo tosi pahalta, kun Mm. on sen jonkun tunteen sivuuttanut. Mutta Mm. tavallaan sitten tuommoinen sosiaalinen hiljaisuus, että sit voi tulla tosiaan niitä reaktioita ja sitten voi niitä heti tunnustella, niitä omia tunnereaktioita. Mm. Koska jotenkin myös sit se jännästi voi nostaa, että kun toinen, varsinkin jos on jotakin sellaista lapsuuden traumaa tai jotenkin sellaista, että vanhemmat on niin kuin kääntäneet selkäänsä, kun on käyttäytynyt huonosti tai jotenkin sellaista, että on niin kuin semmoista ohittamista tehty, tehty silloin, kun ei ole toiminut niin kuin vanhemmat olisi halunnut, niin voi olla, että sitten just semmoinen, että jos joku ei katokkaan päin tai ohittaa niin kuin kylmästi tai tulkitsee jotenkin, että se niin kuin herättää just semmoista vanhaa traumaa, kipua siitä, että ei ole tullut nähdyksi, niin semmoinenkin niin kuin, voi tervehtyä sitten semmoinen haava tai kipu, mikä on ehkä jäänyt lapsuudesta. Niin ja tavallaan tuommoiseen sosiaaliseen tilanteeseen voi liittyä myös se, että jos on tottunut niin kuin liittymään muihin, semmoisen niin kuin muiden tarpeisiin orientoitumisen ja miellyttämisen kautta, niin siinäkinhän tuommoinen hiljaisuus voi olla tosi voimallista, että kun nyt ei tavallaan pääsekään tarjoamaan semmoista kohtaamista samalla tavalla kuin mitä ehkä yleensä tekisi. Aivan, just näin, että minä kelpaankin ihan vaan sillä, että olen. Että ei tarvitse suorittaa tai ei tarvitse muuta kuin olla ja kuunnella, levätä. Et sekin voi olla huikea kokemus. Esimerkiksi retriitillä se, että et saakin vaan ruokailla ja ulkoilla tai levätä, voi vaan niin kuin nukkua tai mikä ikinä se onkaan, että jotenkin irti vaatimuksista. Ei ole mitään vaikeita työpajoja tai mitään sellaista vaan, tai että pitäisi kauheasti pohtia tai puhua ääneen mitään, että sekin on niin kuin vähän, että mitä hakeekin. Ja sitten voi kirjoittamalla reflektoida sitten kuitenkin, että jos on tarve purkaa asioita, niin sitten voi paperille laittaa niitä. Ja toki sitten retriiteissä on esimerkiksi mahdollisuus keskusteluun ohjaajan kanssa, että sille varataan sitten oma aika, mihin voi sitten varata pienen keskusteluhetken, jos tuntuu, että on jotain sellaista, mistä ei nyt tavallaan pääse yli, että ei pysty jatkamaan rauhassa hiljaisuutta, kun joku asia vaivaa. Niin. Ja muutenkin totta kai ainahan niin kuin ohjaajille voi ylipäätään hiljaisuuden retriiteille niin kuin puhua tai nykäistä hihasta silleen, että voi mennä sitten sivumpaan juttelemaan, jos on joku akuutti asia. Se on ihan hyvä tietää, että sekin mahdollisuus on Kyllä. purkaa luottamuksellisesti. Että ihminen ei tavallaan jää sillä tavalla yksin sen kanssa, mitä nousee siinä retriittitilanteessa, jos ei sitten halua olla sen kanssa itsekseen. Sekin on. Kaikki on sallittua. Kyllä. Sillä tavalla, että kun ei häiritse muita, niin oikeastaan voi tehdä mitä vaan. Ja monesti niin kuin suositellaankin jotain jos tykkää neuletöistä, niin voi niin kuin rentoutua sen parissa tai jotain tämmöisiä niin sanottuja hiljaisia harrastuksia, piirtämistä ja värittämistä ja sellaisia. Joo. Niin ne kuitenkin sitten myös tavallaan sitten voi helpottaa sitä jouten olemista tietyllä tapaa, että jos mieli haluaa, että tekee jotain. Toki siinä on sitten se oma harjoituksensa, että suostuuko siihen, mitä mieli yrittää tarjota vai niin kuin, että onko siinä vaan silleen, niin kuin, että no enpäs nyt kuuntele tätä mielenhälinää, että mun pitäisi, vaan että yrittää löytää just sen pitäisi puheen alta se kehon tarve tai semmoinen luontainen tarve siihen,
jotenkin, että mitä nyt juuri tarvitsen Mm. itselle. Sitäkin voi harjoitella Mm. hiljaisuudessa ja mielellään sitten myös sitten tuoda sitä arkeen, että voisi arjessakin pysähtyä välillä kuuntelemaan, että hei, mitä minä nyt tarvitsen, mitä minä voin Mm. antaa itselleni ja tukea sitä omaa hyvinvointia sitä kautta. Ja toisaalta sekin kysymys, että mitä minun ääneni sanoisi, jos minä antaisin sen luo muille. Että jos Niin. sanoisin, mitä oikeasti haluan sanoa, niin mitä sanoisin silloin. Se voi olla joskus aika haastavakin kysymys. Voi olla. Ja sitten jos ei uskalla sanoa sitä, mitä niin kuin sisimmässään kokee oikeaksi, niin sitten se voi olla myös supistavaa, että ja hiljaisuuden, mä en tiedä, on vääränlaista, mutta että jos ei nyt arvota, onko oikein vai väärin sanoa tai olla sanomatta, mutta että jos pelko ohjaa liikaa omia valintoja, niin se voi olla semmoinen tukahduttava elementti elämässä. Niin tavallaan hiljaisuuteen jollain tavalla liittyy hiljentymisen lisäksi myös sellainen vaikeneminen tai vaientaminen. Ja toisaaltahan siinä on, mitä sanoit, että supistuu, jos ei ilmaise itseään, mutta sehän on samaan aikaan vähän sellaista, että se niin kuin sen sisäisen äänensä tai omien mielipiteidensä jakaminen on aina niin kuin hirveän sosiaalista. Ja siihen, mitä ihminen päättää itsestään jakaa, siihen vaikuttaa ihan hirveästi se, miten muut ottaa sen vastaan, rohkaiseeko ne sitä vai niin kuin, pyrkiikö jollain tavalla vaajentamaan sitä ilmaisua, joka ihmisestä haluaisi itsestään nousta. Että jotenkin niin kuin esimerkiksi tarinankertorin työssä mä oon tosi paljon sen kanssa niin kuin vastakkain, että ihmiset sitten kun on luottamuksellinen tila, jossa ulkopuoliselle tuntemattomalle ihmiselle voi niin pidäkkeettömästi kuin itse haluaa kertoa omasta elämästään, niin kuinka moni sitten hyvinkin nopeasti on sellaisten asioiden äärellä, joista ei ole koskaan kenellekään puhunut, joista ei ole koskaan meidän perheessä puhuttu, jota kukaan ei ole kertonut kellekään, josta ihmiset on kyllä tiennyt, mutta ei ole koskaan puhunut mitään, tai josta niin sanotusti ei ole lupa puhua. Ja kuinka paljon ihmiset kantaa itsessään sellaista ilmaisua kaipaavaa, mutta vaiettua, koska sille ei koskaan ollut sellaista tilaa, jossa joku olisi lempeästi, hyväksyvästi, tuomitsematta sanonut, tai ilmaissut, että voit sanoa, mitä sydämelläsi on. Kyllä. Ja toi on varmasti niin kuin hyvin terapeuttista niille jotka kertoo sitä omaa tarinaa, että se pääsee vapauteen pään ja kehonkin sisältä, että se voi niin kuin, musta jotakin tuntuu, että, niin kuin, että jos pidättää itsessään jotakin tai rajoittaa tai mikä tahansa on semmoinen, mikä ei niin kuin saa vapaasti virrata, niin se jotenkin supistaa elämää, koska jotenkin tuntuu, että elämä on systeeminen juttu, että kaikki vaikuttaa kaikkeen ja ylipäätään vapautumisessa, niin minkä tahansa itsessään vapauttaa, niin se vapauttaa jotakin jossakin toisessa asiayhteydessä. Että mä uskon siihen vahvasti, että kaikki itsen vapautustyö on tärkeää elämän vapauttamisessa. Niin, no, kyllä mä uskon vahvasti siihen, että elämä on tarkoitettu virtaamaan. Ja muistan joskus lukeneeni sellaisen runon, jossa sanottiin, että suunnilleen niin, että patojen murtumista, jotta elämä virtaisi, pidetään usein katastrofina. Mutta se on mun mielestä jotenkin myös tosi lohdullista, että jos ihminen yrittää padota sen elämän, että tässä se on nyt hallitussa laatikossa ja tälleen mä sen hanskaan, niin se, että jossain vaiheessa se elämä kuitenkin
tulvii yli, Mm. niin sanat ja ilmaisu ja tunteet eivät suostu vaikenemaan, vaikka ne haluaisi itsessään vaientaa. Mm. Niin siinä on mun mielestä jotain hyvin syvästi kaunista semmoiseen inhimilliseen elinvoimaan liittyvää peutta, joka on hirveän arvokasta niin kuin Kyllä. kohdata itsessään, vaikka sitten hiljaisuuden äärellä tai Mm. mitä se sitten onkaan. Kyllä. Ja toi resonoi kyllä mussakin valtavasti, tai vapausteemana ylipäätään, ja sitten se, että voisi vapaaehtoisesti lähteä jo vapauttamaan sitä omaa elämäänsä Mm. ennen kuin se lähtee virtaamaan yli äyräiden, että Mm. et jotenkin, vaikka se on vaikeaa, niin mä ainakin uskon, ja ehkä, tietyllä tapaa, eikö mietin just sitä, että kun mulla ei ole varsinaisesti mitään uupumiskokemuksia tai semmoisia, Mm. että sinänsä niin kuin, ajanut seinään. Toki elämässä on ollut muuten itse aiheutettua Umpikujaa joskus, kärsimystä, niin. niin itse aiheutettua kärsimystä, umpikujalta tuntuvia tilanteita, että jotenkin senkin pohjalta sitten oppinut siihen, että on hyvä lähteä vapauttamaan itseään ennen kuin Mm. sitten joko toistuu se sama tai joku Mm. vastaava, että se ei pääse enää tulemaan uudestaan se sama kipu tai kärsimys, niin, niin vapauttaa itseään sitten niistä kahleista, mihin on elämänsä aikana jotenkin jo lapsuudesta asti Mm. sitonut itseään, Mm. että saisi virrata vapaasti. Ja eihän Mm. se, niin kuin, kyllähän se hankalalta tuntuu, eikä se helppoa, mutta palkitsevaa sitten lopulta. Mm. Niin, kyllä. Ja tavallaan just sekin, että hiljaisuus on, niin kuin sanoit, kuitenkin jotenkin aina sosiaalista, tosi Mm. usein meidän elämässä. Ja kuitenkin, että jos ihminen on yrittänyt hiljentää itseään liian kauan ja kuvitellut, että se olisi niin kuin jonkinlainen kestävä valinta, että se olisi pidemmän päälle ok olla hiljaa omasta sisäisestä äänestään, niin se ei kuitenkaan, se toive ilmaista itseään ei koskaan jätä ihmistä rauhaan. Tavallaan sitten jossain vaiheessa pitää punnita sitä, mitä Gabor Mateen yhdessä puheenvuorossa oli, että jossain vaiheessa on niin kuin vaakakupissa se, että panenko etusijalle sen, että minut hyväksytään, vai panenko etusijalle sen, että ilmaisen omaa totuuttani. Ja sitten jossain vaiheessa, kun ihminen on riittävän kypsä ja riittävän kypsä tilanteeseensa, niin sitten nousee tärkeämmäksi se tarve ilmaista itseään ja liittyä sellaisiin ehkä uusiin ihmisiin, jotka tukee sitä itseilmaisua Mm. tai niin kuin tukee siitä Mm. hiljaisuudesta luopumista tai sen Mm. hiljaisuuden valitsemista, mitä se sitten tietysti missäkin tilanteessa on. Mm. Mitä sä sanoisit tuollaisena hiljaisuusammattilaisena, että jos joku meidän kuulijoista pohtii hiljaisuutta ja kaipaisi sitä enemmän elämäänsä, haluaisi antaa sille tilaa ja mahdollisuuden, niin mitä sä ohjeistaisit, rohkaisisit heitä tekemään? No sehän voi lähteä hyvin pienestä, kuten esimerkiksi siitä, että sytyttää itselleen kynttilän ja on hetken sen kanssa. Tai käy luonnossa tai tekee hengitysharjoituksia, rentoutumista. Et se hiljaisuus ei välttämättä ole mitään isoa asiaa. Ja jos kristillinen perinne on tuttu tai luonteva, niin sieltä myös löytyy keinoja, rukous. Ja ehkä se suomalaiselle se luonnossa oleminen on se jotenkin
vahvin parantava voima. Että jos luonto ei ole vielä tuttu, niin sinne kannolle istumaan hetkeksi ja kuuntelemaan metsän huminaa. Ja ylipäätään ehkä sit sellainen, no, harjoitella myös sitä somesta tai puhelimen käytön niin kuin, että miettiä sitä, että voisiko vähentää sitä puhelimen käyttöä, että onko se jonkunlainen korvike. Itsekin huomaa välillä, että jos on sellainen levoton olo, niin käsi tekee niin kuin nopeasti semmoisen liikkeen, että hamuaa sitä puhelinta, että voisin nyt vähän selata puhelinta, että mulla on nyt jotenkin levoton olo, että sitä lääkitsee niin helposti sillä, millä se on tullut, että et ehkä se, niin kuin, että huomaa itsensä itseteossa ja sen niin kuin, itsensä havainnointi ja oikeastaan sitten myös hyväksyminen ja sen salliminen, että hei, okei, että mulla on nyt ehkä niitä ajatuksia, että mä voisin hiljentyä enemmän, mutta mä huomaan, että mä nyt taas tein näin tai en nyt taas, että armollisuutta myös voi harjoitella hiljaisuuden harjoituksen avulla, että kyllä tämä on aika kokonaisvaltainen laji tietyllä tapaa, että siinä on niin vastavoimat, se mielenhälinä on niin iso vastavoima sille hiljaisuudelle. Ja siihen vaikuttaa niin isot voimat ihmisen päässä ja kaikki ne traumat tai vaille jäämiset lapsuudessa. Ja sieltä tulee semmoista automaattista käytöstä. Ja sitten se, että lähtee muuttamaan sitä, että pystyisi rauhoittamaan ja hiljentämään, niin se vaatii semmoista tietoista ponnistelua hetken aikaa, että siitä tulee semmoinen valintatapa. Että hei, mä haluan rauhoittaa mun elämää, mä haluan rauhoittaa mun mieltä, mä haluan tuntea tyyneyttä mun elämässä. Ja se voi joskus tosiaan vaatia sitä, että sitten tekee niitä pelottaviltakin tuntuvia asioita, mitä sitten sieltä kuulee sitä, että hei, nyt tarvitsit tehdä jotain muutoksia. Ei tietenkään suin päin välttämättä tarvitse lähteä tekemään asioita, että sitä voi pikkuhiljaa tunnustella, että mikä tässä niin kuin on se oikeasti, vaikka se oma syvä ääni, vaikka mieli sanoisi mitä. Että se on niin kuin, se tunnistamisen vaikeus on tosiaan se haaste, mikä mulle tuli nyt tässä niin kuin mieleen, just, että se on ehkä semmoinen, minkä mä olen jostain lukenut, että mielen ääni puhuu niin kuin peloista käsin, uhkakuvia, maalailee jotakin ja yrittää pitää poissa, kun sitten taas sydämen ääni tai intuition ääni on rauhan ja rakkauden ja eteenpäin viemä voima jotenkin. Ja semmoinen niin kuin ihmisenä kasvun ääni, että mieli on taas semmoinen sabotoija, että toki mieli myös on hyvä työkalu, ettei niin kuin järkeä niin kuin sinänsä pidä aliarvioida, mutta että et kyllä jotenkin niin paljon siellä on sitä turhaa hälinää ja sisäisen kriitikon vaativuutta, ainakin itsellä mulla vaativa sisäinen kriitikko, niin se, että ei usko niitä omia ajatuksiaan, varsinkaan sitä mielen puhetta, niin siinä se taitaa olla semmoinen loppuelämän läksy, että oppii sitä tunnistamaan, että kyllä se vaan sitten jotenkin tietää. Kyllä. Kun oikein kysyy, että onko tämä nyt niin kuin, onko tämä totta ja onko tämä nyt se, mitä kohti mun täytyy mennä. No. Jotenkin ihmisen sydän, semmoinen sisäinen lähde on kyllä pohjimmiltaan aika rohkea ja peloton. On. Ja semmoinen elämänjanoinen, jos sen äänelle antaa tilaisuuden. Se on jotenkin aika kaunis asia. Tai ei aika kaunis asia, vaan kaunis asia, ehdottoman kaunis asia. Joo. Kyllä, ehdottoman kaunis asia ihmisen elämässä. Ja
ja sen takia sitä itse haluaakin vaalia. Mm. Se tuo ehkä, ei vaan ehkä, vaan tuo merkityksellisyyttä myös, että Mm. kokee olevansa osa jotakin isoa suunnitelmaa ehkä. Ja Ja että kokee olevansa linjassa itsensä niin, kanssa. kokee olevansa just näin, että tämä on se, missä mun Ja kuuluu. vuorovaikutuksessakin tavallaan kokee olevansa oma itsensä, Mm, eikä niin kuin toisia varten jotakin, kyllä, mitä ei oikeasti ole. juuri näin. Jos me pikkuhiljaa lopetellaan, niin haluatko sä muutamalla sanalla kertoa, pikkulinnut ovat laulaneet, että sulla on tulossa vähän tähän asiaan liittyvä retriitti Mm, loppuvuodesta, niin mitä sä haluaisit meidän kuulijoille sanoa siitä? joo, tuolla Sastamaan Karkussa Tuomiston kartanossa on tosiaan hiljaisuuden retriitti joulukuun 1.–3. päivä. Ja siellä ollaan näiden teemojen äärellä. Siellä Tuomiston kartano on ensinnäkin aivan upea paikka. Sen energiat on aivan niin kuin, ainakin itselle hyvin parantavat ja siellä itse koen linjautuvani tosi helposti itseni kanssa, mikä on aika hyvin. Niin kuin ihan vaan, tai jotenkin, että en tiedä, onko se siitä, että mä ajattelen sen olevan sellainen paikka, mutta yhtä kaikki musta tuntuu, että siellä löydän jotenkin yhteyden itseeni. Ja sen vuoksi se tuntui niin luonnolliselta, että hei, tämä on just se paikka, missä mä haluan pitää retriitin. Ja siellä sitten ollaan ihanan ravitsevan ravinnon äärellä, myös niin kuin fyysisen ravinnon, mutta myös sitten henkisen ravinnon äärellä, että katsotaan, mitä hiljaisuudessa nousee. Mm. Siellä on kehollisia harjoituksia, semmoista lempeätä hiljaisuutta tukevaa liikettä, myös ohjattua meditaatiota ja äänimaljarentoutusta on myös ohjelmassa. Ja toivottavasti myös päästään saunaan, että siinä on pakkasraja, mutta katsotaan mikä on silloin joulukuun sää. Että Mm. sellaista lempeää yhdessäoloa hiljaisuudessa ja mieltä ja kehoa ravitsevaa ravintoa on saatavilla. Sisäistä ravintoa, kyllä. Sisäistä ravintoa kyllä. Me voidaan laittaa tuohon alle sun nettisivulinkit ja muutenkin tietoa vähän sun retriitistä, että miten pääsee mukaan, jos nyt Joo. tässä tai kun tässä Mm. kutsun kuulee. Mutta Joo. kiitos, että tulit juttelemaan. Mielestäni tämä on ihan hyvinkin kiehtova aihe ja minusta on hienoa, että sä olet löytänyt oman polkusi muidenkin hiljaisuuden etsijöiden Mm. tukemisessa. Ja, No. kiitetään kaikkia kuulijoita ja katsotaan, mikä aihe meitä seuraavaksi kutsuu. Meidän keskustelut varmasti jatkuvat niin Näin kauan kuin tehdään. täällä maapallolla on. Mm. Kiva. Mutta kiitos ja kaikille mukavaa päivää ja kaikkea hyvää. Kiitos, moi moi. Kiitos.